Hyvää päivää. Joo. Nyt meinasin, että me lähden kokeilemaan vähän mansikkamaan rivivälien ajoa. Pistin tämän rapin tähän jontikan keulalle, niin pitää ajella tällä. Me jo viimeksi säädin tän niin, että se ei ihan mene sitä muovin reunaa. Aika läheltä kuitenkin. Niin katsotaan tarviiko säätää vielä, että napsiiko se mansikoita siltä muovin reunasta vai näin. Se on aika helppo, eli tosta vaan ruuan ja löysälle ja vähän vettä. On siinä aavistuksen vielä varaa ottaa. Niin täällä ohjaamossa on nämä perusjutut, eli tässä on tällainen nappi, mikä pitää tästä joystickista painaa pohjaan tai etupormeen joystick. Niin siinä nyt on tämmönen hieno nippusideviritys, joka sen pitää, ja sitten tällä saanko me nyt yhdellä kädellä viritettyä, mutta nyt saan. Eli tällä vedetään tuo joystick tonne sivulle, niin sitten lähtee pyörimään terät tuolla koneessa. Ja tämmönenhän täällä nyt on tilanne, että täällä on vähän tätä kasvustoa tullut. Kyllähän täällä ihan silleen hyvin pystyy kulkemaan, mutta tietysti jos tätä nyt vähän saisi tosta otettua, niin se olisi ihan jees. Siitä se lähti homma etenemään. Kyllähän se siistiytyy tuo käytävä, että sitä nyt tiedä, jos tuohon reunaan joutuu jättämään tolle, että ei uskalla tuolla lähemmäs sillä kuinka suurta merkitystä noiden mansikoiden kannalta, mutta on se ainakin mukavampi poimia kulkea siinä. Täytyy nyt ajaa pari penkkiä ja katsotaan sitten, että mitenkään nuo marjat tossa. Onko niitä minkä verran mennyt leikkuriin ja sitten lentääkö niihin, roiskuttaako se kurvuu sitten niille marjoille. Sekkä ei tietysti hyvä. No niin, 2 penkkiä ajettu, katsotaan miltä näyttää. Kyllähän se vähän muuttuu siistimmän näköiseksi ainakin. Tuulee aika kovasti. Jos vertaa nyt tähän ja tähän, niin homma taitaa toimia ihan jees. Eikä täällä näyttäisi, että ihan hirveästi nyt marjoja kuitenkaan jäisi tuohon leikkuriin. Ai. Ei ne meidän ihan täydellisesti nyt auta. Alkaavat tottumaan nuo linnun ryökäleet noihin pelättimiin. Mutta on täällä vielä mansikkaa. Just sanoin tytöille, että nämä ekat 4 riviä näitä nyt ei parin päivään kerätty, niin kerätään nyt. Kyllä minä nyt ajelen. Kyllähän se vähän tuultuukin paremmin. Kuitenkin tuo heinä, vaikka se vielä ei ole ihan hirveän pitkä tai apila, niin kasvamaan päähän se on, että aina parempi kuin ottaa nyt, niin saa vähän siistimän tehtyä. Aina välillä saattaa toki jäädä vähän enemmän tuohon. Ihan millitarkasti pystyt tuolla koneella ajamaan. Toiselta puolta sitten lähtee tarkemmin. Mut homma näyttäisi toimiva ihan hyvin. Pitää ajella nää. Eikä oo marjoihinkaan lentänyt ihan hirveästi ruohoa, niin saahan varmasti ihan siisti lopputulos.
Otan pikainen vilkaisu vielä kuitenkin tähän, kun ihan jokainen ei ole välttämättä tätä nähnyt, vaikka tästä on joskus videoita tehty. Eli hydraulimoottoreilla pyörii. Täällä on tämmöset lautasniittokoneen terälaput. Ja sillä se menee. Keinuu vähän joka suuntaan. Siinä on ja tossa on ja sit on vielä tuo keinu tossa, eli kuormaajan paino ei rasita tätä konetta, kun on tuo välikein. Ja vielä vilkastaan, eli tältä näyttää nyt, kun ei ole vielä ajettu muuta kuin nämä muutaman ensimmäinen penkki. Voidaan sitten vähän verrata, että miltä näyttää, kun on saatu koko maa ajettu. Joo, mutta on ollut kyllä todella haasteelliset nyt nämä viimeiset päivät, on ollut niin viileitä, että ei ole marjaa oikein kypsynyt. Tosi heikosti on kypsynyt marjaa ja sitten nekin mitä on kypsynyt, niin sitten kun kasvusto on melkein koko ajan ollut märkänä, kun on tullut vähän väliin vettä, niin aika paljon on villaantunut. Että, nyt on joutunut vähän silleen jarruttelemaan, että kun ihmiset on soitellut ja on tossa aina vähän niin kuin seuraavalle päivälle on ottanut varauksia, tilauksia hyvin varovaisesti, niin sitten ei ole aina oikein niitäkään pystynyt kaikkia toimittamaan. Että on joutunut nyt vähän venyttämään niitä toimituksia, niin nyt on joutunut sanomaan, että tällä hetkellä ei pysty. Jos sieltä nyt sitten olisi keliä, niin kyllä sitä vielä kypsyy marjaa, mutta on niin arvotuksellista kyllä, että ei uskalla ihan hirveästi lupaa. Se on nyt näyttäisi lämpenevää, että varmaan marja käy kyllä kypsymään, eli viikonloppuna on jo aika lämmintä. Jopa 27 tänne, mutta sekin on sitten aika hurja, kun niin lämpimäksi menee. Ja sitten jos se siihen päälle kun rytkää vettä, niin kyllä on polokka aika valmista hilloa tuolla pellossa. Se on hyvin huono tämmönen polkkalajikkeenakin, ja sitten kun ei ole niitä torjunta-aineita mitään, niin se kestävyys on tosi huono näille tämmöisille sääolosuhteille. Mutta näillä mennään ja säille ei voi mitään, otetaan mitä tulee vastaan ja kerätään pellosta mitä saadaan pois ja sitten taas ensi vuonna on uusi mahdollisuus. Joo, sielläpä se nyt päättelee menemään. Ja ihan kätevä laite tää on tällaiseen. Mulla on ajonoppo sellainen 2 kilometriä tunnissa. Eli ei nyt mikään nopea, mutta tää tavallaan ottaa niinku yhden penkin kerrallaan, eli penkin molemmilta puolin. Ja pikkasen tälleen, vaikka on pitempikin heinä, niin ihan ok menee. Eli joskus aikoinaanhan meillä, kun ei ollut tämmöistä konetta ja oli vähän enemmän vielä mansikan viljelyäkin silloin, niin voin sanoa, että aika monia tuhansia euroja on laittanut tuohon käytävien leikkaamiseen, koska silloin ajettiin näillä työnnettävillä ruohonleikkureilla ja trimmereillä sun muilla ja siinä kun työmiehille maksat palkan siitä hommasta, niin voin sanoa, että ei ole ihan halpaa lystiä, että kyllä tällä on paljon edullisempi nämä ajaa. Ja sitten vielä sekin, että kun on ne työnnettävät ruohonleikkurit, niin että se ei voi näin pitkäksi edes päästää näitä ruohoja kasvamaan, vaan sitä on ajettava aika paljon tiuhempaa. Koska se on työnnettävää, niin eihän se jaksa tuommoista vähän pitempää leikata ja sitten se on ihan tuhottoman hidasta, jos lähdet tuommoiseen pitkään heinikkoon sellaisella jurraamaan ja jälki on huonoa. Niin
kyllä tää silleen ihan hyvä laite on, vaikka silloin joskus viime kesänä milloin mie mittelin sitä yhtä vanhaa turreikkomansikkamaata ja missä oli metrinen heinä, niin vissaat miehet sanoo silloin, että ei tee mitään tuollaisella koneella, vaikka videolla selitin, että tämä ei ole ihan tällaisen homman, tämä ei ole ihan optimaalinen, mutta joo, kyllä tää on sellainen ihan, kyllä tällä käyttöä on ollut. Viimeistä viedään ja just ruppee sataamaan vettä. Oon tossa vähän vilkuillut samalla tonne mansikkapenkkeihin ja kyllähän siellä toki raakiletta on ja punaistakin, mutta kyllähän se vähän sellainen juttu on, että aika lailla sitten nyt on niinku parhaan kokoista marjaa on pehmentynyt ja tytöt tossa vähän keräili ja siivoili sitä poiskin enimpiä, niin loppusato on sitten vähän pienempää kooltaan tuo marja, et silleen vähän mitään. On tää polkka aika inhottava kun se sitten pienenee tuo marja koko yllättävän nopeasti, mutta onhan se toki makkeeta, mutta hidasta se on niinku kerruttaa näillä työntekijöillä. Katsotaan nyt mitä kyllä sieltä nyt vielä yritetään tosiaan poimia ainakin nyt ja alkuviikosta sitten, jos on kuivaa ja tähän. Ja siis niin kuin sanoin, niin on hyvää kokoistakin marjaa joukossa, mutta kyllä se koko alkaa pienenemään. Nyt tullaan penkin loppuun. Todella väsyttävä päivä ollut tänäänkin. Heti kun on tämmönen vähän sateisempi lonkeron harmaa sää, niin väsyttää, valtavasti väsyttää. Käydään vähän pikaisesti vilkaisemassa. Miltä näyttää? Ai kun vettä sapsaa. Näin. Ja kyllähän se nyt se alkaa niinku näyttämään semmoiselta mansikkamaalta. Eli muuttuu aika paljon. Vaikka paikoin niinku semmonen pieni turvaraja siihen on jätetty, mutta yllättävää silleen hyvin siitä sai kuitenkin otettua, että näin. Kun näette, niin kyllä täällä marjaa vielä on paikkapaikoin enemmän ja paikkapaikoin vähemmän. Sitten on tämmöstä niinku oikeesti hyvään kokosta. Se on vaan harmi kun sattaa, niin sit se alkaa pehmenemään tosta hyvin nopeasti, kun se märkää muovia vasta. Tää polkka lötköttää. Mutta tää on nyt tällainen tilanne tämä. Eli on tosiaan vielä siellä täällä on marjaa. Joo, mutta ei tää oli hyvä juttu tää. Tosiaan tää ruohon ja rupaaleen ajo tästä, niin nyt siitä on paljon mukavampi keräilläkin. Ja ehkä se toivottavasti sit vähän tuultuu paremmin ja kuivuu tuo kasvustakin aina ja näin ja kypsyy, niin jospa sitä vielä vähemmän homehtus sitä. Kiitoksia tämän videon katselusta. Palaamme sitten seuraavilla videoilla. Morjes!